Да не надо, не надо, не надо. Не надо. Mutta sitä ennen me haluttaisiin Sarin kanssa sanoa teille jotain. Me ollaan tosi ylpeitä teistä kaikista. Juuri sinusta ja sinusta ja teistä kaikista. Sinä olet mahtava, niin kuin laulussa laulat. Te olette ainutlaatuisia. Jokainen teistä on ainutlaatuinen. Mutta mikä teidän voima on meidän mielestä ollut tänä vuonna, on teidän ryhmä. Miten te kohtelette toisianne? Ei tällaista ryhmää, ei tule kovin äkkiä. Ei tule. Te osaatte tervehtiä nimeltä, mikä meiltä aikuisiltakin välillä unohtuu. Sanotaan huomenta, mutta ehkä ei sanotakaan kaverin nimeä. Te osaatte. Eilen oli mun mielestä aivan ylivetotilanne, kun meillä oli se palkintoelokuva. Ja siellä sanoo kaveri, että hei pojat, anteeksi kun mä en päässyt eilen lintupuistoon, että kun satoi vettä ja mulla oli muita menoja. Ihan älyttömän. Kertoo meidän ryhmästä mun mielestä se, että miten me huomioidaan kavereita ja ollaan ryhmä. Kyllä, meillä on ollut tosi mukava vuosi teidän kanssa. Ja halutaan kiittää myös vanhempia, että te olette kasvattanut näin ihania lapsia, joita me on saatu nyt täällä kasvattaa ja opettaa ja tehdä kaikkia kivoja juttuja heidän kanssaan. Iso kiitos kuuluu teille vanhemmille. Kiitos. Kiitos. Meet omalle paikalle. Koivi.
Nousta. Albert. Victoria. Leila.